Moi vaan ja tervetuloa taas Tekniikka Torstain pariin. Tällä kertaa yllätys yllätys, taas mennään Distress-musteilla. Ja tää jos mikä on helppo tekniikka. Tähän tarvitaan sabluuna ja Distress-musteita ja tää mini vesisprayeri. Ja tosiaan jos teillä ei ole tämmösiä minimistereitä, niin tämmösen vesisuihkepullonhan voi tehdä ihan mihin tahansa vanhaan suihkepulloon, mikä sattuu löytymään kotota. Ja aloitetaan sillä, että laitetaan tähän sabluunalle näitä värejä. Oho. Eli painellaan vaan tähän pintaan. Nyt mulla tää sabluuna on ennestään vähän likainen, joten se antaa tähän oman lisänsä tähän tekniikkaan. Nää on vähän sellaisia nää tekniikkatouhut, että nää on aina vähän semmosia, että sotkua syntyy. Noin. Nyt toivotaan, että meillä on tarpeeksi väriä. Sen jälkeen mä otan tän käteen tän. Ainakin punaista näkyy tuolla ja keltaista ja sinistäkin, eli pitäisi olla ihan väritys kohdillaan. Sitten otan tän vesisuihkepullon ja mä suihkutan tähän päälle vettä, jonka jälkeen mä asetan sen tähän mun kirjalle. Ja nyt mä pyyhin tän. Ja voila. Hieno. Katsotaan, tuolta varmaan saadaan vielä toinen erä tänne päähän. Menikö oikein päin? Joo. Jatketaan. Jos saadaan vielä vähän väriä irtoamaan tuon. Ei ihan niin hienosti tullut enää noin loput, mutta aika hyvä kuitenkin. Eli erittäin erittäin helppo tekniikka, mutta tulos on mun mielestä aika kaunis, kun toi vesi aiheuttaa sen, että noi sekoittuu vähän keskenään noi värit, niin me saadaan sieltä aika upeita sävyjä irti. Tässä on hyvä pohja Artionnal-sivulla. Tämmönen tekniikka tällä kertaa. Moikka!